Sitä ei käänny. Noniin. Tää on niin kylmä. Tää on niin kylmä tää paikassa. Joo, mä täällä samassa paikassa missä edelleen. Mistä oli viime video. Tää on paljon autoa menee, mut kukaan ei tuota kiinni. Kato. Meikä vaan menee tästä tuolla pärnä, siitä tulee auto, nobody take me. Hieno kuttu. Hito hyvä unelma, on kyllä 13 pelisestä tuntia. Ei vitsi, saa vielä ruokakin. Kello on 6:30 illalla. Joo. Tää on ehkä hirveänä lihtova. Katsotaan. Let's go. Kauhean sulle pihalla. Ei pysty kyllä menee liftaamaan tuolla kelillä. Ei siellä kukaan mitään narkää meistä kyytiä. Kello on jo 8:45. Ei vitsi, mä oon tämänkin päivän täällä vaan. Se on varmaan mitä. Vitsi, mitä koko yö viettää täällä. Et sit aamulla vasta taas lähtee, toivottavasti silloin ei sataisi kauheasti. Vaikka säätiedotus näytti, että silloinkin jos tulisi vettä, mutta... First, stuck in Helsinki 24 hours. Next, stuck in Tallinn 24 hours. Kello on 3:30. Ja on heräs 8. Jaksamaan nostassa. Huomenna jatkuu matkoja. Toivottavasti päästäis puoleen. Mä tiedä, pääsin vitsi. Toivottavasti ei satais. Joo. Vähän hyvä. Tänään day 3. Oli vähän tylsä. Mä olin täällä Henkan kämpäs koko päivän. Joo. On jatkuu. Kyllä näitä. Ja just heräsin. Kello on 12. Mä heräsin 9, sitten satoi ihan kauheasti. No kyllä siellä vieläkin sataa, mutta... Tyypit tuolla sateenvarjon käsissä. En tiedä, kannattais mun mennä tuonne vielä. Day 4. Se on nyt oikealla. Luulen, että se on toi mainosta taas. Joo, tehdään on kylpeä. Ja huippumaa kävin kysyä tosta liikkeestä. Sitten tulee aina tommonen boksi ja sitten pystyn vähän väsäämään. Tää oli kyllä oikeesti paras yölahja. Joo, tuolla vielä sataa vähän tuolla ulkona, mutta eikä se saa kyllä. Paranee pikkuhiljaa pakkoja. Nyt lähtee day 4. Toivottavasti päästään ainakin Riikaan tänään. Hitto, Liettua oli paras. Toi jos on toi kova spoileri, niin puotti mut tänne. Kova jätkä oli, mestari jätkä. Kyllä voinut mitenkään jutella. On vähän kuin lyhyen kyyteen, niin sitten ei kerkeä hirveän pitkään jutella, mutta puotti mua vähän eteenpäin tuosta Tallinnan keskustasta. Nyt sitten jos pääsis vähän lisää eteenpäin. Joo, toinen kyyti tänään. Ja se on niinku bussi otti mut kyytiin, se vaan vinkkas kun mä olin siinä bussipysäkillä, että topi kyytiin, antoi ilmaiseksi. Tää oli aika kova. Joo, mennäänpä kyselemään, jos pääs eteenpäin. Joo, vähän on kirjoitettu tänne. Mä tiedän kuinka paska alku tää päivä. Vihdoin kun pääsin liftaamaan, niin ei pääse oikein liikkeelle, mutta ei kai se tästä kohta. Joo, mä oon täällä samassa paikassa missä edelleen, mistä tuli viime video. Tää on paljon autoa menee, mutta kukaan ei tuota kiinni. Kato. Meikä vaan menee tästä puolet pärnä, siitä tulee auto, nobody take me. Joo, tällaista vähän on joskus. Moro, nyt päästiin vihdoin Arnyyn. Mä olin varmaan tunnin tosta siinä spotilla, mutta jes. Tämmönen mukava pariskunta otti mut kyytiin. Tossa on X-liftaa just. Ei vitsi. Katsotaan mihin tänään päästään. Mä oon sun pitkällä. Ok. Pärnystä päästiin. No nyt se hävisi jo. Tää on kyllä hyvä spotti jos haluaa Rigaa. Syömpä vähän ja jatketaan matkaa. Kello on 7:30. No eikö me päästä tänään vielä eteenpäin? Joo.
tää käänny. Noniin. Tää on niin kylmä. Tää on niin kylmä täällä paikassa. Mä kyllä oottanut tämmöstä. Katsotaan. Oh hell no. Siitä mä ajan ohi. Ei saa olla. Joo, sinne menee. On tähän hyvä spotti. Sain ihan huippukyydin, mä kerron kun mä oon perillä, mutta ei jumalauta mikä tuuri se. Ukrainalainen pariskunta. 23V mies. 30 toi nuori nainen. Sama huoltoasema missä mä olin viime riftausreissulla. Siinä pääsin sieltä Liettuasta ja Latviasta suoraan Varsovaan. Ehkä siitä